biotuotetekniikan alalla pääset kansainvälistymään. Kehitä ratkaisuja uusiutumattomien luonnonvarojen korvaamiseksi. Biopohjaisilla tuotteilla luot kestävämpää tulevaisuutta. Me opiskellaan biomateriaalia, mistä tehdään uusia tuotteita, kierrätettäviä tuotteita entistä ympäristötehokkaammin ja ympäristöystävällisemmin. Eli ilmastonmuutokset, materiaalin tehokkuus, energia-asiat on sitten siinä biotuotetekniikassa mukana. Andritzilla on useita tekijöitä, ketkä on aikanaan tehnyt Andritzille insinöörityötä ja sitä kautta sitten plus kesätyöt ja sitä kautta sitten jalkautunut myöskin sitten töihin meille. No, biotuotetekniikan rooli tämmöisessä uudessa haasteellisessa maailmassa tietysti on tämmöinen uudenlainen ajattelu. Yhtenä esimerkkinä tietysti voisin ilmaista heti nyt näitä tekstiilikiertotuotteita, että saadaan tehtyä uutta kangasta meidän jätetekstiilikankaasta. Ja se on erittäin hieno mahdollisuus myöskin tehdä tämmöisiä uusiutuvia tuotteita kiertotaloustuotteista. Meilläkin on laitteita jo kehitetty ja kohta on tulossa semmoisia, mitkä nimenomaan on, menee sinne niin kuin energiatehokkuuteen tähtääviin. Kyllä sieltä on koko ajan tulossa ja niitä niin kuin koko ajan tehdään töitä lisää, että niitä pystyttäisiin niin kuin myöskin hakemaan niille sitä kilpailuetua. Avoimin mieli ja yhteistyökyky, se on varmaan semmoinen iso juttu, että tavallaan sillä pääsee jo pitkälle. Insinöörimäinen ajattelu ja insinööritekniikasta kiinnostuneisuus on plussaa. Mutta totta kai nämä vihreät arvot on myöskin erittäin tärkeässä roolissa. Ja sitten jos on semmoista omaa halua kehittyä, joka päivä voi kehittyä ja oppia uusia juttuja ja muuta, niin se kyllä niin kuin ajaa eteenpäin.